Hyvää huomenta. Ulkona olikin sit ihan surkea ilma. Tai surkea viikko, mä osasin odottaa. Ja mun särkee silmät. Eli migreeni täältä tullaan, jee! Eikä mulla ole lääkkeen mukaan. Tää työpäivä tulee olemaan pitkä. Mä en tiedä, miten mä selviin. Koska mua ketuttaa jo nyt. Mut tänään on keskiviikko. Mutta viikko on jo puolivälis. Yes. Ja tätä itse asiassa, tätä duunia täällä. Enää tämän päivän jälkeen yksi päivä. Mut joo, mennään nyt töihin ja katsotaan mitä sieltä tulee vastaan. Tuossa on niinku semmonen kevyt 5,5 piirakkaa. Olin tosiaan taas töissä. Selvittiin 7:30 tunnissa kotiin. Ja sen jälkeen mä kävin taas mun isovanhempien luona hoitamassa sen tietokoneasian loppuun asti. Ja nyt se on hoidettu. Ja ihanaa. Ihanaa saada heille taas kunnon toimiva tietokone. Isovanhemmilta tullessani mä kävin myös Lidlissä kaupassa. Ja siis siellä oli myynnissä tollanen Lidl Smart Home. Mikä tää on? Tämmönen valojen hallintasetti. Ja siis siinä oli se starter pack, 70. Mä en tiedä, että oliko se halpa vai niinku normi. Tai siis niinku, niin. Mutta se oli mielenkiintoinen. Mä olin silleen niinku näin lähellä, että mä olisin ostanut sen. Mut sit mä ajattelin, että mitä hittoa mä teen sellaisella ihan oikeesti. Minulla on ihan hyvät lamput täällä. En mä tarvi uusia, joten ei mitään smart homea minun talouteeni ainakaan vielä. Mä unohdin ihan videolla sanoa, mutta Lidlissä oli myynnissä tällainen erikoinen valosysteemi. Ja kuvitelkaa nyt ihan oikeasti, että puun latvasta puun alaosaan asti siinä voi olla kaikki eri valoja, eri värisiä valoja. Ja niin kuin, se olisi niin päheä! Oh my god! Mä löysin sieltä yhden ihanan joulukoristen. Ja mulla ei ole itselleni mitään muuta oikeastaan joululahjaa. Niin me paketoidaan nyt tää kuutio. Ja sit mulla on täältä aikaisemmin Lidlistä ostamani Harry Potter tämä kolmosleffa bussi. Niin palapeli. Ei. Palapeli. Rakennetaan Legoista ja sit mulla on bussi. Ja siis kun mä aion rakentaa tän, niin sit tästä tulee sisustuselementti. Koska Harry Potter on badass. Ja mä en malta odottaa, että on valmis, mutta me paketoidaan nämä kaksi asiaa nytten. Ja sit me pistetään ne kuusen alle, että siellä on edes jotain paketteja tänä vuonna.
tästä. Mua naurattaa, kun täällä työpaikalla, missä mä nyt oon, niin täällä humisee näissä rööreissä niin paljon ilmanvaihto, mun tulee uuni valmiiksi piippaa, et mä avaan sen, niin mä tuun tähän lämmittelemään, koska täällä on niin kylmä, että siinä ei ole mitään järkeä. Ja tuollakin, kun me juotiin äsken aamukahvit, niin ainoa asia, mikä oli lämmintä, niin oli se mun kahvi. Ja sit mä oon vaan silleen, että mä haluin tätä kahvia. Viimeinen päivä täällä. Ja mulla odottais urakka nyt tuolla salissa ja painetaan. Mut ei mulla muuta. Täällä vaan on kyllä. Siis nyt tuli se, mistä mä oon hypettänyt koko ajan, että torstaina tapahtuu. Torstaina on hieno päivä. Oikeesti. Täällähän nyt siis tuli mulle esimerkiksi tämmönen savustettu kananfile. Se menee mun vanhemmille, kun mä en ihan itse syö. Ja hirvipateeta. Oh my god. Siis mun isä ja äiti sekoaa, kun ne saa tätä. Joo. Oh my god. Hei, mä pistän teidät kameran jalalla pieni hetki. Siis kun mä oon ollut tällä viikolla töissä, just siellä, missä nää toimitus, missä nää on hengaillut nää kassit. Ja se, että mä oon pystynyt 4 päivää olemaan siellä töissä ilman, että mä oon kurkannut sinne kassiin, on ollut ihan järkkyssä saavutus multa. Koska, siis just tän takia, koska täällä on tollasia ihania asioita. Oikeesti kala on parasta. Vaikka mä olenkin päättänyt, että tammikuu on mulle nytten vegaaninen tammikuu, koska meidän ravintola ottaa osaa vegaanihaasteeseen, niin mä ajattelin, että mä myös otan 100% vegaanihaasteeseen osaa. Ja siis ihanaa, että meidän perheen joulu on turvattu. Käsittämätöntä. Vuohenjuustosta tehtyä, juustoporttijuustoa. Kastelun homejuustoa. Ja tää on silli, mikä silli? Tillisilli. Se on tillisilli. Ihanaa, ahdin sille ja... Ja sit on tämmönen säkki. Kaavio. Parasta kahvia maailmassa. Vaikka se onkin ruotsalaista, niin se on silti parasta. Tähti Aniksia. Tää jakaa nyt meidän perheessä mielipiteitä, koska mun vanhemmat, tai varsinkaan äiti, ei tykkää Aniksesta. Ja mä en tiedä, mitä mä tekisin Aniksesta. Pitäisikö tähän jauhettua Anista tai jotain? Mitä? Siis tää on niinku merisuolaa, mut niinku Himalaja ja ruususuolaa hidettä. Sitten täällä on mun lempisuklaata! No way! Siis mä rakastan tätä Fazerin piparisuklaata. Tää on parasta. Siis mä rupeen kohta itkeä, koska... Sitten täällä on... Mä oikeesti rupeen itkeä. Mikä tää on? Tää siis viikunahillaa. Kyllä. Äiti rakastaa viikunoita. Sitten täällä on pipareita. Sitten täällä on viirekuula jappakeksejä. Sitten täällä on... Mun lemppari suolakeksejä. Matcha-teetä. Mä oon kerran juonut kahvilas matchaa. Ja se ei ollut se ei ollut niin hyvä kuin mä oletin sen olevan. Mutta mä annan toisen mahdollisuuden, koska nyt täällä tuli matchaa. Ja mä olen saanut erittäin hyvän ohjeen, että miten kannattaa matcha-teetä tehdä. Kylmää matcha-teetä. Itse asiassa se mun lemppari amerikkalainen tubettaja, niin se teki aina matcha-teetä.
kylmää sellaista, niin mä teen hänen ohjeellaan tosta. Sitten viimeisenä täällä on... Täällä on klöki. Täällä on vielä joku lappu. Tällainen nyt tunttukin roikkuu. Tuo on niin syöpö. Tuommoinen keinus. Hyvänä saksettaa. Keinu tonttu. Ihanaa. Tuo on kaunis. Tuo on niin syöpö. Pistetään se kuuseen. Kohta. Sitten mä vielä luen, täällä on kortti. Siis kun mulla on ollut tänä vuonna koronan takia tavallaan kaksi esimiestä. Eli kun mä oon ollut kahdessa eri ravintolassa töissä. Ja he on kirjoittanut mulle kortin. Ja niin kun... Siis vaikka tää vuosi on ollut tosi vaikee ihan kaikille, mut sit kun on tällanen viestin täällä omalta pomolta, ja se mitä mun just sanottiin tossa ovella, oikeesti siitä, mitä mä saan tehdä. Tää on aina ollut mun niin tärkeä juttu. Mä oon aina tiennyt, että mä haluan olla kokki. Mä haluan tehdä ravintolassa töitä. Joku näin raskaan, pitkän ja vaikean vuoden jälkeen saa tällaista kiitosta omasta joustavuudesta ja kaikesta, niin kiitos. Kiitos oikeesti, jos siellä on ketään, ketä osaaminen tähän, niin kiitos. Kun naurattaa, mä kävin eilen kaupassa, kun mä tulin mun isovanhemmilta. Ja mä yritin maksaa kortilla, ja se hylkäsi sen koko ajan. Ja mun piti maksaa joululahjarahoista mun ostokset 12 euroa. Mitkä mä sain mun isovanhemmilta. Kun mun tilillä oli 4 euroa, kun kaikki oli mennyt laskuihin. Mut sitten kaikki. Kaikki tää ruoka. En mä ajatellut, että mä reagoisin tähän näin. Mut mä oon niin kiitollinen. Kiitollinen kaikesta. Ihan kaikesta. Pistetään tää ihana tonttu tohon mun kuuseen. Koska se sopii vielä tämän vuoden väreihin. Koitetaan saada se johonkin. Ei se ole hyvä. Tuohon. Olisiko se siinä? Bye-bye.